Tämä kuulostaa vähän hassulta, mutta minulla oli esimerkiksi tällaisia ihania opettajia, kun Ranskan opettaja, joka oli niin kuin Ranskan kulttuuri, niin kuin hän sai rakastamaan sitä Ranskan kulttuuria ja sitä kaikkea ihanaa. Sitten uskonnon opettaja, joka soitti saksofonia ja filosofoi, jonka kanssa pystyi keskustelemaan idän uskonnoista ja siellä oli tilaa pohdiskella siellä tunnilla. Sitten äidinkielen opettaja ja kotitalousopettaja, jonka kanssa tehtiin Mä muistan, kun me aina katettiin huolella, me tota, tehtiin visuaalista taidetta, me kerran värjättiin pääsiäisenä perunamuussikin niin vaalean vihreäksi ja sit siihen sointuvat serveetit ja sitten ambrosia kakku, jossa oli siis myös kuorutukset. Et, et se niin kuin meni aika niin kuin huippuunsa melkein tämän japanilaiseen ja japanilaiseen tyyliin. Siis tällaista muistaa koulusta. Ja näillä tunneilla ei todellakaan ollut ikävä välitunnille. Vaan että voi ei, onko se tunti loppu, että just kun me päästiin niin kuin vauhtiin. Ja, ja sitten niin kuin vastapainona se pitkästymisen kokemus. Että meidän uusimmat hankkeet tutkii tällaista ilmiötä kuin pitkästyminen. Ja on todettu, että erityisesti nuorilla pitkästyminen on äärimmäisen stressaava olotila. Siinä nousee verenpaine, ihminen alkaa erittää, Stressihormonia hänestä tulee tavattoman aggressiivinen, että hän tekisi mitä vaan, että hän pääsisi sit pitkästymisen tilasta pois. Ja jos mä ajattelen näitä mun parhaita koulumuistoja, niin opettaja luo hyvän ilmapiirin, kannustaa oppilaita aktiivisiksi, pohdiskellaan yhdessä, on tilaa ajatuksille ja keskusteluille, eikä vaan niinku pakonomaisesti hölkätä jotain aineesta. Niistä unohtuu kuitenkin 90 prosenttia. Ihmisen muisti ei ole sellainen, että se varastoisi kaiken, mitä opettaja sanoo, mutta sieltä jää nämä elämykset ja kokemukset ja tällaiset onnistumiset ja epäonnistumiset mieleen.